You spin my head right round when you go down, when you go down, down. You spin my head right round when you go down. Saari Selkä, ja tänään olisi vuorossa Saari Selkä MTP:n Stage 1. Ja se on joku 50 kilsaa. Homma lähtee liikkeelle alkulämmittelyllä tuon huipulle, sieltä lasku alas takaisin kylään. Ja siitä sitten oikeastaan kulmakulun lenkki. Kulmakulun lenkillä on pari kertaa Tolosjoen yli, jänskät on paljon sitä vettä, mutta siitä päästä näppärähti yli pienellä kahluulla. Sen jälkeen olisi vielä joku hässäkä tuolla lopussa. Aika pitkäkin parikin työ sinne varmaan tuossa kartassa katsoa, mutta en ole ehtinyt tutustua sen enää. Täytyy jossain tauolla katsella, minkälainen setti siellä on tiedossa. Mutta lähdetään nyt ottaa sitä alkulämpöä tuohon nousuun. Kepsi. Reitin mukaan mennään. Eli alku tätä asfalttiin ja sitten menee johonkin kiertotielle polulle. Jes, nyt käännös vasempaan ja pois tieltä. Pari hikipisaraa kyllä valuu tuossa linssissä, että hommahan toimii. Ajan ehtinyt.
siellä kauhaa. Tässä. Kyllä. Mutta mihin? Siitä yli niin, että heilahtaa. Voima oli tossa virrassa, mikä pahalta. Hyvä kuoli polvia sitten. Mut kyllä tasapaino sai pitää siinä. Et se meni. Meni siitä. Saattaa vähän polkea. Momentti.
päästään kunnon maasta pyörään. Välillä vähän tasaisempaa. Hieno nousu. Ajattava koko ajan. Pystyy ajaa, siis ei tarvii työntää tunkkaa. Muutama teknisempi kohta, mutta muuten tosi helppo. Nyt perkele väärä huoneen. Pitää. Täällä on jyrkkää kohta. Kulmakuru nimensä mukaisesti. Kyllä make. Pitkä alamäki. Kohti jokea varmaan. Oikein muista. Thank you.
slippiteis näyttää syli. Liiasta. Ei ihan. Meillä. Just se, et vissiin kannattanut tulla tois toista kohtaa. Ei tarvitse kahta ylittää. Joen jälkeen tai vesistön jälkeen tulee aina nousu. Tällä ois nyt kauan tässä nousu. Ei niin taas katsota. Reikki etukäteen. Jaa, ei ollut paha nousu ja laskukin hyvin. Rauhallinen. Tulla jollain kelkkariin. Tätä nyt ollaan jotain kullankaivua. Sellaista kuoppaa virjellä tänne näin. Mikä muu? Onko paljon kuin Afrikaa pidi pauhaustua edes? Kyllä saatana sinne on herkullisen näköinen rinne. Maanteet on helpotettu rehtiä sinne.
kummia. Tuolta tultiin alas ja nythän tässä on sitten tää latupohjan. Tää vielä vähän nousui. Nousumetrejä tähän loppuun. Loppu hämättää. Tähän tästä oikeastaan suoraan Hotlalle. Aktiivista ajoaikaa. Just menossa pian 4 tuntia. 4 tuntia rikkiä ja tälleen naatiskelle ajautu välillä vähän etisty reittiin. Ihan jees nousumetrei kiitettävä. En mennyt kyllä tonni rikki. Mun mittari näyttää 960 tässä vaiheessa. Ihan aina vähän kenen mittarista kattoo, niin tää eri lukuja, mutta sinne päin. I can feel